Elsa, kysyn tämän sitä latauskysymystä, otetaanko se kysymys vastaus uudestaan? Koska mä ajattelin vaan sitten, no joo, sitten mä voisin tehdä joka tapauksessa juonon jälkeen, koska me jättäisin kysymättä sen viimeisen, mitä mä nyt kysyin. Mä kysyin nyt sen, että mistä nyt mennään. Mä kuulen tosi hiljaa sen ääni. Thank you.